Terve! Mä oon Atte Epandixam sähkömoottoripyöräprojektista ja tällä videolla mä meinasin vähän näyttää missä vaiheessa meidän pyörä on sekä etenkin kertoa, että millainen akkupaketti siihen on tulossa. Se akkupaketti koostuu tällaisista 18650 litiumion kennoista ja niitä tulee olemaan noin 900 tässä meidän kyseisessä akussa. Sen akkupaketin jännite tulee olemaan noin 110 volttia ja kokonaisen energia pyörii siellä 10 kilowattitunnin paikkeilla. Mä meinasin, että mä en ihan hirveästi sisällytä teoriaa tähän videoon, vaan näytän enemmänkin, että miten tällainen akkupaketti voidaan valmistaa. Pidemmittä puheitta, käydään hommiin. No ennen kuin käydään hommiin, niin katsotaan miltä tämä pyörä näyttää. Eli se on alun perin ollut Suzuki Bandit 600-kuutioisella moottorilla. Ja nythän se moottorin paikalla on tollanen pieni Curtisin sähkömoottori. Pyörän yleisilmettä hallitsee tollanen suhteellisen iso alumiininen kotelo, joka näkyy etenkin tuolta toiselta puolelta paremmin. Tosin tällä hetkellä se ei näy, kun tässä on meidän pöytä eessä. Me ollaan myös rakennettu tähän testipenkki, mistä löytyy kontrolleri, testiakusto, akunhallintajärjestelmä. Täältä alhaalta löytyy laturi ja käyttöakku. Niin kuin näette, se ei ole ihan kaikista siisteimmässä tilassa, mutta se toimii. Videossa olisi tarkoitus näyttää, miten tällainen yksittäinen akkukenno tehdään. Niitä tulee olemaan kokonaisuudessaan 5 ja jokainen tulee olemaan pikkusen eri kokoinen. Niiden kapasiteetti on toki sama. Mulla on tässä lattialla jo näkyy nämä muut kennot. Tuolla on 1 ja aletaan nyt tekemään yhtä. Akkupakettihan koostuu siis rinnan kytketyistä sekä sarjaan kytketyistä yksittäisistä litiumakuista. Tässä kennossa tulee olemaan 28 kennoa rinnan ja 5 kennoa sarjassa, jolloin tämän jännite tulee olemaan noin 20 volttia. Mä oon jo aikaisemmin kasannut yhden tällaisen kennon käyttäen tällaisia muoviklipsejä. Seuraavaksi voitaisiin katsoa video, miten se on tehty. Akkupaketin sarjaa ja rinnan kytkennät tehdään tällaisella nikkeliliuskalla. Ja tämä kyseinen liuska on 7 mm leveätä ja 0,3 mm paksua, mikä on aika tuhtia tavaraa. Nikkeliliuska asetetaan kennojen päälle esimerkiksi tällä tavalla, jonka jälkeen se piste hitsataan noihin kennoihin kiinni. Ihan ensimmäisenä me halutaan asentaa tähän kennostoon kuparikisko, josta sitten virta saadaan eteenpäin seuraavalle solulle. Seuraavaksi olisi tarkoitus juottaa näitä nikkeliliuskoja tähän kuparikiskoon. Ja mulla on sitä varten tällainen 3D-tulostettu työkalu, minkä avulla mä saan nämä oikeille etäisyyksille toisistaan. Mä yritän nyt vaan saada ihan vähän tämän nikkeliliuskan pysymään tässä kiinni, jonka jälkeen mä kiinnitän tämän kiskon ruuvipenkkiin, joten mä saan kunnon lämmöllä sen tinan sitten sulamaan tohon kuparin kiinni. Katsotaan miten me onnistutaan. Noin, nyt ne nikkeliliuskat on tolleen kevyesti juotettu tuohon kuparikiskoon kiinni ja seuraavaksi me voitaisiin siirtää tää kisko ruuvipenkkiin kiinni ja alkaa oikein kunnon lämmöllä juottaa tätä kiinni. Tää kupari on 5 mm paksua ja 40 mm leveätä, eli se tarvii todella paljon lämpöä, jotta tää juotos olisi hyvä
Esimerkiksi nyt mä pystyisin vaan repimään nämä nikkeliliuskat irti, että ei ole todellakaan riittävä. Mä sain nyt juotettua kunnolla noin nikkeliliuskat kiinni tuohon kiskoon ja se näyttää tältä. Tuo liitos on nyt erittäin hyvin sähköön johtava sekä mekaanisesti niin kestävä, että näitä ei saa enää millään irti, ainakaan ehjänä. Huomionarvoista tässä on se, että mä käytin tinaa, missä on lyijy, joka tekee tästä liitoksesta vielä kestävämmän. Seuraava homma olisi kiinnittää tää kisko niihin kennoihin ja hitsata tää sinne kennon päälle. Ennen kuin mä liimaan nuo kiskot tuohon kennon kylkeen kiinni, niin mä asentan tonne kennon keskelle tällaisen lämpötila-anturin, joka valvoo, että tuo kennon lämpötila pysyy sallitussa lukemissa. Mä käytän ihan perus kuumaliimaa, millä mä saan alustavasti nämä kiskot pysymään tässä kennon vieressä kiinni. Eli nyt tähän kennoon on saatu kiinnitettyä nämä virtakiskot ja seuraavaksi meidän olisi tarkoitus saada nämä nikkeliliuskat hitsattua tähän kennon napoihin. Se tapahtuu tällaisella pistehitsikoneella, mikä on tällä hetkellä kytketty auton akkuun. Tämä on suhteellisen suoraviivaista hommaa, eli hitsipäät kiinnitetään akun kennoon ja painetaan jalkakytkintä. Tuo hitsikone, mitä mä käytän, on tällainen K-Weld, josta löytyy hyvät virransäädöt. Se on kytketty tällaiseen isoon auton akkuun, mikä pystyy tarjoamaan 900 ampeeria virtaa. Näytän nyt, miltä näyttää hyvä hitsi. Se on tällainen, mitä ei pysty käsineen repimään ehjänä ainakaan irti. Mulla on hitsaushanskat sen takia, että noi hitsielektrodit pääsee kuumenee aika paljon, joten ei kädet palasit niin pahasti. Ja kun mä oon saanut kaikki hitsaukset tehtyä, niin mä eristän ton akun kapton teipillä. Muutama lisää. Noin. Tää sama toistetaan noin 1000 kertaa. Nyt ollaan saatu kytkettyä nämä virtakiskot tähän akkukennoon kiinni. Ja seuraavaksi olisi tarkoitus tehdä loput kytkennät. Se mikä tässä on tärkeää on varmistaa, ettei tule minkäännäköisiä tahattomia oikosulkuja. Esimerkiksi tässä olisi nyt oikosulku päällä, jos toi kennon toinen puoli olisi kytketty. Olen pyrkinyt pitää tämän työtilan siistinä ja katsotaan miten meidän käy, että palaako koko koulu vai selvitäänkö ehjin nahoin.
Siinä on meillä yksi valmis akkukenno ja niin kuin näette, niin se jännite on 17,3 volttia ja sen kun lataa täyteen, niin se on semmonen reilu 20 volttia. Näitä pitäisi vielä 4 kappaletta tehdä ja tää on näistä kennoista toisiksi pieni. Kiitos kun jaksoitte seurata mukana. Joo, siinä olisi tämän kerran video ja muistutetaan vielä, että akunhallintajärjestelmä on erittäin tärkeä tällaisten litiumakkojen kanssa pelatessa. Sitä ei tässä videossa käyty läpi, koska siitä on kohta tulossa enemmän juttua meidän kanavalla. Tosiaan tässä projektissa on mun lisäksi 2 kaveria vielä. Ja nyt kun me ollaan saatu projekti hyvin käyntiin ja kulkemaan, niin eiköhän meiltä tule enemmänkin video tästä pyörästä. Kiitos.